Jukka tässä morjesta Wisdomin Golf Suomi-kanavalta ja viimeksi me katseltiin Adam Scottin swingiä ja vertailtiin sitä tommoseen kiekoheittäjän vartalon liikkeeseen ja tällä kertaa meillä olisikin tässä Dustin Johnson sitten ja tarkoituksena sitä verrata vähän tommoseen niinku pesäpallon lyöntiin ja olen itse nimennyt tämän swingin niinku voimalyönniksi tavallaan vähän niinku pesäpallon lyönnin mukaan ja verrataanpas itse asiassa nyt sitten tai katsotaan sitä pesäpallolyöntiä tässä ensin. Eli tuossa, tai tämä on baseball-pelaajan lyönti, mutta sama asia kuitenkin. Eli noin, niin sitten katsotaan sitä vähän niin kuin vaiheelta. Eli tässäkin on vähän niin kuin korostetusti näkyy mun mielestä ne samat liikkeet. Eli tulee painonsiirto tänne taakse, tämmöinen vahva kierto. Sitten siitä paino siirtyy etujalalle. Sitten vahva vartalon kierto. Osumassa oikea jalkakin on jo ilmassa, kun on kierretty vartalosta niin paljon. Ja sitten keskipakovoima vapauttaa ton mailan. Sitten se baseballissa ne päästään irti tosta mailasta, kun se on painava maila. Tai muuten siinä voisi loukkaantua. Noin, katsotaan vielä. Ja sitten vahva vartalon kierto ja oikeastaan tuon mailan keskipakovoima sitten niin kuin vapauttaa nuo kädet. Sitä on aika mahdoton olla vapauttamatta. Ja sitten kun verrataan takaisin sitä tähän golflyöntiin, tässä näkyy ihan samat elementit, niin kuin, eli kierrytään tänne taakse. Sitten tulee se painonsiirto. Sitten voimakas vartalon kierto. Ja tässäkin tosiaan se kierto ei ole vielä ihan niin vahva kuin tuo pallo on tuossa keskemmällä, että pesäpallossa tai baseballissa se pallo on tuolla edemmässä, kun sitä lyödään. Mutta tässäkin nyt Dustinilla hyvin näkyy, että tuo oikea jalka on jo aika lailla kantapää irti maasta jo osumassa. Sitten siitä kierrytään vahvasti läpi. Ja maila vapautuu tuolla syvällä kohteen suunnassa keskipakovoimasta. Ja sitten kierrytään loppuasentoon. Ja niin kuin nyt tiedetään, niin Dustinhan on erinomainen pelaaja ja saanut tämän toimimaan hyvin, mutta tämä on mun mielestä ehkä kaikista semmoinen niin kuin aggressiivisin swingi ja kuluttaminen, että vaatii kyllä todella voimakkaan ja hyvän vartalon, että tällä pystyy pelaamaan. Varsinkin golfissa, kun niitä toistoja pitäisi olla paljon, niin tätä ei nyt ihan semmoinen, joku on sanonut, että ehkä noin 10% golfareista voisi olla sopiva tämmöinen swingi. Mutta ei muuta tällä kertaa ja kiitos jos jaksoit tännekin asti katsella tätä videota ja palaillaan taas asiaan.